kehyskertomus. Mikä on kehyskertomus? No se on yksinkertaisin muoto ja semmoinen prototyyppinen muoto. Sitä on tarina tarinan sisällä. Meillä on tarinan sisällä kerto, joka kertoo toisen tarinan. Ja hänen tarinansa sisällä toinen kerto, joka kertoo kolmannen tarinan ja niin edespäin. Niitä voi olla aika paljon sisällä. Esimerkkinä tuossa tuommoinen venäläinen mummo, jossa on monta sisäkkäistä mummoa. Niin sellaisessa prototyyppisessä kehyskertomuksessa on monta sisäkkäistä tarinaa. Mutta mä menen oikein syvälle näihin intialaisiin kehyskertomuksiin. Intiassa kehyskertomus on ollut erittäin paljon käytetty niin kuin proosan narratiivin laji. Ja mä oon aina miettinyt, että mistä se on tullut, miten se on syntynyt. Ja mä tutkin sen niin kuin näitä syntyvaiheita tämmöiseltä 1000 ennen ajanlaskun alkua suunnilleen tuonne 500-luvulle saakka. Semmoinen 1500 vuotta kehyskertomuksen historiaa, se on mun aiheeni. Miksi ja miten se on syntynyt? Se oli sitten tavallaan se mun päätutkimuksen aiheeni ollut viime aikoina. Sitä on aiemmin esitetty yksi tarina ja se, yksi teoria. Se teoria on ollut, että se on syntynyt, se on kopioitu uskonnoista rituaaleista, se kehyskertomus. Ja mä en oikein koskaan siihen ollut tyytyväinen, koska miten sanoisin, ne vanhat tekstit, ne on yleensä, ne jotka on niitä tutkineet, ne on ollut uskontotieteilijöitä. Koska ne tekstit on aika paljon uskontoon liittyviä, uskonnollisia tekstejä, ja jos on uskontotieteilijä, niin helposti ottaa analogiansa uskontotieteestä, kuinka ollakaan. Mutta mä oon kirjallisuustieteilijä, niin mä en oikein ostanut tätä teoriaa, se ei oikein mua vakuuttanut, ja kehittelinpä sitten vastakkaisen teorian sille. Ja kiinnitin huomioon erityisesti näiden tekstien säilyttämiseen ja välittämiseen, tähän pyhän ja sekulaarin ja suullisen ja kirjallisen suhteeseen, koska se on aika tärkeää tässä, kun näitä tekstejä on säilytetty, mitä on säilytetty ja miten niitä on säilytetty. Ja näin syntyi mulla tämmöiset yksinkertaiset mallit. Tämä on tosiaan nyt englanniksi valitettavasti, koska mun työni on toki englanniksi, vaikka suomea tässä puhun. Mallit siitä, miten näitä on säilytetty. Tämmöinen suullinen ja redundantti on säilytetty yleensä pyhien tekstien sisällä, koska se on ollut ainoa tapa säilyttää sitä. Muuten se on kadonnut yksinkertaisesti. Se on ollut fluid, siis semmoinen, joka on ollut semmoinen muuttuva, mutta se on ikään kuin fiksoitu sillä tavalla, että se on siirretty pyhän tekstin sisälle. Ja samalla tavalla yleensä kaikki kertomukset on säilyneet, vanhat kertomukset, tällaisten toisenlaisten tekstien sisällä, jotka on joko argumentatiivisia, niin kuin tässä on, tai sitten ne on tämmöistä teologista eksegeesiä, jolloin ne on ikään kuin kapseloitu sinne sisälle. Ja tämä on semmoinen kehyskertomuksen protomalli Intiassa. Ja sitten toinen tapa on ollut säilyttää aina vanhaa uuden sisälle, ja kietoa aina sitä yhä uudemman ja uudempien kerrosten sisälle. Ja tämä on semmoinen musta semmoinen tekstuaalisesti erittäin tärkeä ja kiinnostava tapa, ja mä oon pystynyt niin kuin todistamaan, että tämä on se vanhin tapa, millä tavalla kehyskertomuksia on syntynyt. Ei niillä ole mitään tekemistä rituaalien kanssa, vaan tekstien säilyttämisen kanssa. Sitten tässä on esimerkki siitä, että sitten kun tämä kehyskertomus kerran kekattiin, niin sitähän sitten käytettiin. Sitä todettiin, että tämä on kauhean hyvä tapa kertoa, säilyttää mitä moninaisempia tarinoita tarinoiden sisässä. Tämä on esimerkiksi semmoinen, että kun se kehittyy pitemmälle tämä kehyskertomus, niin tämä on yksi malli esimerkiksi, mikä niin kuin todistaa siitä, että se kopioitiin tämmöisestä suullisesta kerrontatilanteesta tämä kehyskertomuksen malli sitten kirjallisuuteen. Tällä tavalla tämä on esimerkkinä semmoista digressiosta, jossa poiketaan asiasta. Suomalaisethan ei tykkää asiasta poikkeamista, kaiken pitää olla just näin ja niin poispäin, mutta intialaiset tykkää asiasta poikkeamisesta tavallaan mahdottomasti. Ja tarina voidaan aloittaa, keskeyttää, aloittaa toinen tarina, sitten jatkaa sitä ensimmäistä tarinaa, keskeyttää, se taas aloittaa seuraava tarina ja sitten keskeyttää tämä tarina ja siirtyä taas seuraavaan tarinaan. Tämähän on vähän hiukan vaikea niin kuin pitää mielessä, mutta tämähän on se tapa, millä tavalla lapsille, kun kerrotaan tarinoita, niin lapset keskeyttää koko ajan. Miten se oli? Usein tämmöinen triggeri, joka keskeyttää tarinan, on semmoinen, Intiassa se on semmoinen, mihin tavallisesti liittyy jonkinlainen backstory, tämmöinen taustatarina. Tämän kohdan esihistoria, mikä siinä niin kuin avataan. Siitä avautuu semmoinen ikkuna aina uuteen tarinaan, ja tämä on tämmöinen tyypillinen tapa kertoa tarinaa. Näitä on hyvin monenlaisia sitten, kun tämä oikein kehittyy. Ja sitten mä näin tässä lopussa, ennen kuin mä oikeastaan mä voisin kertoa sitä vaikka senkin seitsemän juttua ja esittää vaikka 10 mallia, mutta
mutta jätetään se nyt, mutta tämä on joka tapauksessa, näette miten moninaisia malleja siellä on. Tämä on sellainen mun tutkimuksestani, mitä mä tein Mahabharatasta. Siellä on semmoinen, esiintyy tämmöinen yksi esimerkki vaan tämmöisestä kehyskertomuksen tietynlaatuisesta käytöstä. Tämä Mahabharata on ehkä maailman kaikkein mutkikkain kehyskertomus, mitä löytyy. Ja siinä on tällainen niin sanotusti tämmöinen loop, että tämä loop eli lenkki on hyvin tavallinen Mahabharatassa, eli kerrotaan tarina toisiaan risteävinä, edestakaisin liikkuvina aaltoina. Ja se on semmoinen jollakin tavalla aika innovatiivinen tapa kertoa tarina. Tarina kerrotaan perusmuodossaan kolmeen kertaan. Ensiksi kerrotaan, annetaan yhteenveto, sitten annetaan tarinan tausta ja sitten kerrotaan vielä se koko tarina. Ja se kerrotaan niin kuin kolmeen kertaan. Ja tässä on esimerkki siitä ihan tuon Mahabharatan rakenteen sisällä. Tämä kolminkertainen kerronta kerrotaan vielä kolmeen kertaan niin, että ne kaikki risteää keskenään ja osuu toistensa kanssa päällekkäin. Ja se on semmoinen malli, minkä mä löysin sieltä, kun mä vaan niin kuin tutkin sitä ja se nousi sieltä sillä tavalla ylös. Tämä Mahabharata epos on todellakin semmoinen fantastinen, se on ikään kuin se loppupiste sille intialaiselle kehyskertomukselle, ja sieltä se sitten taas muuttuu takaisin yksinkertaisemmaksi, kun syntyy semmoiset tuhannen ja yhden yön tapaiset semmoiset, just semmoiset venäläismummo-kertomuskokoelmat, mutta tämä Mahabharata on semmoinen, mikä on hyvin antoisa kirjallisen tutkijalle, että nimittäin siellä on kokeiltu kaikki mahdolliset kehyskertomuksen mallit, mitä tähän maailmaan mahtuu, ja vähän niin kuin enemmänkin vielä, että mä jatkan sen tutkimusta tässä lähiaikoina. Mutta tämä näin oli minun osaltani tämä esittely. Tällaisia minä tutkin, ja olen löytänyt aika hienoja uusia tuloksia, ja tästä mä jatkan. Kiitos. Kiitoksia, Virpi. Mainitsit tuossa jo äsken, että tämä on alue, jota on hallinnut esimerkiksi uskontotieteilijät, ja sinä kirjallisuuden tutkijana uskalsit niin kuin lähteä vähän niin kuin vesille, jossa joudut olemaan aika yksin omassa aluksessasi. Miltä tuntuu tehdä tutkimusta, kun on vähän niin kuin ainokaisena? Ei ole muita saman alan tai samalla tavalla katsovia tutkijoita sen aiheen kimpussa. No se on toisella tavalla se on erittäin antoisaa, koska siellä sitten saa mesota sillä alueella ihan yksinänsä, että siellä ei ole tungosta, siellä voi tutkia ihan semmoisia uusia isoja alueita, ei tarvitse niin kuin tutkia, että mikä oli hollantilaisen fregatin takilointi 1700-luvun alussa, että se on jotenkin vähän niin kuin, tietysti tärkeä aihe, mutta ei niin kauhean semmoinen ehkä. Ja, että täällä voi, niin kuin, jos on tällaisella alalla, mitä on vähän tutkittu, missä on vähän tutkijoita, niin voi tutkia ihan, voi olla niin kuin uranuurta ja löytöretkeilijä, tutkii isoja tutkimattomia asioita. Tietysti se on vähän niin kuin riskaabelia aina, mutta musta se on se väärti. Mutta se huono puoli on tietysti se, että ei ole tätä tutkijayhteisöä samalla tavalla tukena, että ei ole paljon, mistä voisi puhua ihmisten kanssa sitten. Ja usein ne saman alan tutkijat saattaa olla toiselle puolen maapalloa. Nykyään se ei ole enää niin iso ongelma, koska meillä on netti, mutta se on välillä vähän semmoinen orpo tunne siellä. Niin miten sä käytännössä tätä tutkimusta teit? Teitkö sä sitä täällä vai jossain ihan muualla? Täällä mä sitä tein, mutta mä olin kyllä yhteydessä eri tutkijoihin sitten, jotka mä tunsin tuolla Amerikassa ja Australiassa asti, että sieltä löytyy aina niitä ihmisiä, jotka tutkii sitä samaa. Ja toisaalta vaikka ihan mun alalla näiden mun tekstien piirissä ei ole tehty kauhean paljon sellaista, että olisi tutkittu moderneilla välineillä, mutta esimerkiksi klassisessa filologiassa on. Että sieltä löytyy ihmisiä, jotka on tutkineet vanhoja latina- ja kreikankielisiä tekstejä ihan uusilla metodeilla. Että sitten löytyy sellaista vertailumateriaalia sieltä, että mä teen vaan sitä samaa omalla alallani, missä sitä on tehty vähemmän. Että niin se tehdään ja täytyy vaan sitten ikään kuin soveltaa siellä, missä joutuu tekemään jotakin ensimmäistä kertaa. Niin, sä mainitsit nyt jo nämä tavallaan modernit metodit. Kun me puhutaan sun alueesta, me puhutaan hyvin, hyvin muinaisista tarinoista ja tarinan muodoista. Miksi on tärkeää tarkastella jotain niin vanhaa materiaalia uusilla metodeilla? Saadaanko silloin oikeasti jotain uutta tietoa? No mun alallani se on erityisen tärkeää, koska silloin kun nämä tekstit, vanhat intialaiset tekstit löydettiin 1800-luvulla, niin kirjallisuuden tutkimus oli aivan niin kuin, miten mä sanoisin, ne metodit oli aika lailla lapsen kengissä, ja sitten oli myöskin se ongelmallinen asenteet, mitkä kohdistuivat, sanotaan, ei-länsimaiseen kirjallisuuteen. Ne oli semmoisia
niitä väritti kaiken maailman semmoiset biakset ja semmoiset käsitykset siitä, mitä on oikea kirjallisuus, miten oikea kirjallisuus toimii, mitkä on kirjallisuuden muodot. Ei niinku hyväksytty semmoisia erilaisia muotoja, jotka koettiin niinku esimerkiksi niinku keskeneräisiksi tai erilaisiksi. Että, ja sitten ei haluttu nähdä siinä kirjallisuudessa, ei haluttu niinku lukea sen omilla ehdoilla. Saati sitten sillä tavalla jotenkin radikaalisti, että sillä tavalla, että se olisi ikään kuin luettavissa samalla tavalla kuin meidän kirjallisuudet. Ja musta siinä se on niin kuin se just se, että jos tämän tekee, niin sieltä löytyy sitten kaikennäköistä uutta. Että mä itse ainakin havaitsin, että uudelleen lukemalla niitä semmoisilla uusilla metodeilla, niin onhan se aina tietysti riski, mutta jos ne valitsee ne metodit huolella niiden sen materiaalin mukaan, että se materiaali sanelee ne metodit, niin kyllä sieltä löytyy sitten kaikkea uutta ja ihmeellistä. Löytyy uutta ja ihmeellistä. Löytyykö myös jotain tuttua tunnistettavaa tai jotain, mihin voi samaistua? Kyllä löytyy. Se mikä on hämmästyttävää, että esimerkiksi tuosta Mahabharatasta löytyy kaikkea, mitä voisi kutsua postmoderniksi tai postpostmoderniksi. Et sieltä löytyy semmoisia metanarraatioita ja semmoisia kertojia, jotka sekoittuu toisiaan. Sitten semmoinen auktori, tämän koko teoksen auktori, joka sukeltelee kaikilla niillä viidellä tasolla edestakaisin, jota siinä on niitä kerronnan tasoja, niin se menee kaikilla niillä ympäri ja ilman, että se koskaan tulee kertoneeksi sitä omaa tarinaansa. Tämä kuulostaa hyvin postmodernilta, mutta ainoa, että se ei ole postmodernia, vaan se on ikään kuin vanhan kirjallisuuden niin kuin semmoinen, että siellä on kokeiltu asioita, mutta me ei vaan jotenkin tajuta, että vanhassa kirjallisuudessa on, että se voi olla rohkeita, kokeilevaa ja semmoista koko ajan niin kuin muutoksen tilassa ja tehdä tämmöisiä uusia juttuja ja niinkin semmoisia mutkikkaita juttuja kuin esimerkiksi intialainen kirjallisuus tekee. Meillä oli jotenkin semmoinen käsitys siitä, että eihän nyt vanhat kirjallisuudet, että me ollaan keksitty kaikki modernit asiat, mutta se jollain lailla ei kirjallisuus sillä tavalla etene, se etenee ihan toisella tapaa. Ja musta se on terveellistä aina muistuttaa sitten esimerkiksi kirjallisuuden tutkijoita siitä, että nämä kirjallisuudet ovat jo ehkä olleet siellä, mitä me ihmetellään sitä, hei, me keksittiin tämä juttu. Sä löysit muinaisia kehystarinoita Intiasta ja selvitit vielä sitä niiden niin kuin alkuperää ja historiaa tarkemmin, mutta mistä kaikkialta muualta kehystarinoita löytyy? No nehän on jollakin tavalla, ne on yllättävän yleisiä, että ne on jopa elokuvassa yleisiä, jos ajattelee, ne on yleensä, jos katsoo vähänkin sellaista elokuvaa, missä on epäluotettavia kertoja tai kertomuksia, niin sieltä löytyy jonkin tason tämmöisiä kehyskertomuksia. Esimerkiksi The Usual Suspects on semmoinen, ja sitten Memento on semmoinen, sitten ihan vanhoista klassikoista tämä Akira Kurosawan Rashomon on semmoinen, missä on kehyskertomus. Siinä on kolme epäluotettavaa kertomusta, jota kerrotaan kehyskertomuksen sisällä, ja sitten täytyy vaan päättää, että mikä niistä on luotettava kertomus. Että aina jos on tämmöinen kertoja rakenne millään tavalla tahansa missään, että kertoja nostetaan framille, niin se voi melkein olla varma, että siellä on kehyskertomus kyseessä. Että sitä käytetään mielellään nimenomaan silloin, kun halutaan huijata niin kuin lukijaa tai elokuvan katsojaa, niin se on yleensä se, mikä silloin valitaan, koska se antaa mahdollisuuden tämmöiseen leikkimiseen näillä tasoilla, kertojilla ja näkökulmilla. Ja se on yleensä aika semmoinen hyvä silloin käytössä. Mutta tietysti prototyyppinen kehyskertomus on tämä tuhannen ja yhden yön tämä tämmöinen Scheherazade kertoo kuninkaalle tarinoita, että kuningas ei katkaisisi hänen päätään. Ja sitten niissä tarinoissa on sisällä toisia tarinoita. Tuhat ja yksi on aika myöhäinen sinänsä, että Mahabharata on sitä 1500 vuotta vanhempi. Että sikäli voi sanoa, että siellä on hyvin, hyvin vanha kehyskertomus jo. Kiitos paljon, Virpi.